Morjesta pöytään. Avataan paketti, kun posti toi, tai mikä matkahuolto se on. Tällaisen pienen paketin. Katsotaan mitä se on syönyt. Jos saadaan auki. Open as hair. No niin. Pieni pussi. Oho. Tommosia ei varmaan näykään. Uno Superstiili. Jos en nyt väärin muista, niin siinä on 1/3 bismunttihauleja ja 2/3 sitten terästä. Nämä on ihan uutuus. Hetihän mun piti ottaa. Heti ottaa semmoset siitä. Pääsee testailemaan. Sitten mä tilaan sieltä vielä toisen satsin jotain muuta, mutta otin nyt näitä ekaksi koen käyttöön. Tai nähdään vasta elokuussa. Mä niitä nopea minkään präiskimään. Ja sen näkee sitten millainen sorsati. Niin näissä pateissa on muuten kahta eri haulikokoa. On 2+8. Elikkä isoa ja pientä haulia. Se on varmaan tosi kätevä. Ainakin lentoon ammunnassa. Pieni suvuttaa ja iso tappaa. Tulee shokkivaikutus saman tien. Monta haulia. Kauhea hyttysparvi hyppää niskaan. Shokki kuolema. 32-grammanen lataus tässä oli. 12.70 oli tuo. Näitä ei ollut isompana. Mut niitten teräspaukkuja kyllä on 12.76. 3 tuuman patteruuna pesäsi. Kyllä. Semmosia. Olokkoselta muuten tilas. Päiväs tuli. Päivässä tuli, joo. Tää on tämmönen pikaesittely. Pikaesittely näistä uutuuksista. Eikä ollut maksettu mainos. Oho. Väsynytkin. Väsynyt kuin mikä. Näitä nähdään sitten 20. päivä elokuuta. Mitä näillä on saatu? Onko saatu mitään? Niin, kilohinta, sorsan kilohinta tuplaantua ylikin. Nää on 2,5 euroa kappale. Nää paukut. Se oli tää video tässä. Kiitos jos katsoit ja niin päin pois. Ensi video. Tai seuraavaan sitten kun.